Tule nyt sieltä. Mikä sillä kestää? Siellä repussa täydet lippaat. Sikäs kun ne on perä tyhjäksikäs ja täytäntä. Panehan ne täysinä siellä ei jäättävä sekahu. Oja rauhallinen. Nimiäkin on. Meillä ei tässä ole hätää. Nuohan ne kohta kovilla ovat eikä myö. Jos siellä saat laulaa, niin yle hiljakseen pitää mielen kepiä. Aattele vaikka miten hulluja asioita. Ne onkin mukavia tällaisessa paikassa. Silleen sitä pitää mielen strategiaa toimittaa. Upseeris. Milloin hänen pääsi varjo sattuu pienen närreen kohdalle. Silloin hänellä tullookin noutaja. Niin hän päättää hänen kohdasta. Ja sitä mukaan rupeaa saamaan muut. Työ ette tiedä mikä odottaa. Kotsi saat nähdä mitä Herra kutsuu omia. Jos he mitä syntylyöt ovat tehneet, niin anna se taivaan heille anteeksi. Mut pidä kiirettä. Mitä rupeaa tulemaan justiin. Mihin sä väät? En mihinkään. Jää paikalle sit. Lippaat tyhjänät. Tuo perkelehän se on tuo närreen takan. Et siihen perkele petä roka Antti! Saatana! Perkele!